Nyt tää alkaa näyttää tämmöseltä niinku tunnelmavalaistukselta. Ehkä mä vielä yhden yritän sytyttää tuo. Joo, yritän vaan. Moi! Noni. Moikka. Teillähän on kivan näköinen tuikkukokoelma tässä. Eikö se? On. Oletteko miettinyt ollenkaan, mitä riskejä näihin liittyy? Jo, tyypillistähän on se, että kun halutaan paljon tuikkuja, halutaan tunnelmaa, pistetään alustalle hyvin lähelle toisiaan useita tuikkuja, ne on toki kauniin näköisiä, mutta niihin liittyy sitten se riski, että ne ylikuumenevat ja syttyvät palamaan. Nyt ajattelin näyttää teille, mitä tapahtuu, kun tämmöinen allaspalo syttyy. Selvä. Tämä on nyt lämmennyt, tämä meidän tuikkukeskittymä, ja pikkuhiljaa näette, että toi steariini, jota noissa tuikuissa on, se alkaa sulaa. Se steariini sulaa, se sulaa siinä kokonaisuudessaan. Sydämen sijasta palaa se koko allas, ne palaa ne kaikki, sulla on siinä 10, 15, 20 tuikkua. Sulla on äkkiä siinä hallitsematon roihu siinä sun pöydällä. Sitten se pahin virhe, joka tässä tilanteessa on se, että monasti ihmiset yrittävät sammuttaa vedellä. Ja näin siinä sitten voi käydä. Noin. Oi, oi, oi. Pahimmillaan olisi voinut käydä sillä tavalla, kun heitin vettä. Jos se olisi ollut vielä kuumempi, liekit olisi noussut varmaan kattoon asti. Se on se täysin väärä sammutustapa, on käyttää vettä. Se vesi sit höyrystyessään leviää ja se levittää sen tulipalon sit kaikkialle. Miten sitä sitten sammutetaan? Ei tässä oikeastaan kuin kaksi vaihtoehtoa. Et se on tukahduttamalla, se on sammutuspeite, se on jälleen kerran se matto. Tai toinen vaihtoehto on sit käsisammutin. Et siinä ne vaihtoehdot on. Nyt näytän teille, miten tää oikein sammutetaan sammutuspeitteellä. Kun otatte peitteen käyttöön, niin ottakaa kulmista kiinni. Suojaatte omat käten, eli taitatte peitteen. Ja peitteen suojassa voi aina liikkua. Lähestyn kohdetta kaikessa rauhassa. Niin kauan, kun sä sillä peitteellä pystyt peittämään sen palokohteen, sä voit peitettä käyttää. Varovasti lasket sen tuohon peitteen tämän päälle. Hiljaa ja sillä tavalla sä tukahdutat sen palon. Eikö tämä nyt ole viilemi oikein? Tässä on tarpeeksi välimatkaa näiden kynttilöiden välillä. Nyt näyttää hyvältä. Joo. Ja tälleen uskaltaisi syksystä nauttia. Kyllä, ehdottomasti. No niin, turvallista syksyä. Tärkeitä kursseja jokaiselle suomalaiselle. Maanpuolustuskoulutus.